Joo, mä kävin viime viikolla minun velimiehen tykönä Luulajassa. Joo. Sen lapsen lapsi täytti vuosia. Joo, niillä oli födelsedags kalas. Tarjosit semmoista prinsessatårta mukamas. No, minä sanoin sille Kläpille, että kuule, ei tuo ole meidän ruokakulttuuri tuommoinen sokkerimehmä. Kun mä olin Kläppinä, niin pappa tuli järveltä ja paiskas vereksen hauen pöytään ja painoi sille sätkän suuhun. Siinä se oli meidän fästit sitten, kyllä se oli mukava. Vain, kyllä oli makea kans, joo. Tuommoiset höpötykset, ne on Etelä-Ruotsista, ne tulee, joo. Ja kalassahan on sentään omega-3:stakin, joo. Jos sitä vähän sentään niinku oman terveydensä päälle hunteilaa. Niin, semmoista.